ollaan äitin kaverin luona. Täällä on koira. Näin. Ja mä oon keinussa. Näin. Ja mä en tee täältä kauheasti videoa, koska täällä on se äitin kaveri. Niin sitten, niin, sillä on se koira, jonka nimi on Milla. Se on niin sairaansydä. Vaikka se on 3,5 vuotta, niin sinänsä se ei hypi enää päälle. Eli sinänsä aika harvinaista. Harvinaista, no ei ees. Mitä mä teen? Niin. Sitten, no, mä vaan keinun tässä. En oo tehnyt oikeastaan mitään muuta kun niin, siltellä koiraa ja keinunut. En mä nyt hirveesti ajattais keinuu, mut vähäsen mä keinun. Keinutaan. Oon ottanut kuvia tästä kun mä keinun. Mä en tiedä miksi, mutta tälleen kuvia. Hihi. Best ever. Mä en tiedä mitä ihmettä, mut kuitenkin tässä on keinutaan ehkä noin 3 minuuttia, 5 minuuttia on keinunut jo. Ja tuun keinumaan jotain 10 minuuttia tai sinne päin, koska ihanaa kun täällä on varjoa. Tuolla päin on aurinkoa. Niin. Sori jos mun ääni ei kuulu, niin koska mulla lähtee kohta ääni. Mä en voi puhua kauhean kovaa, koska no, mun lähtee ääni. Ja mä oon vähän kipeä. Sori nyyhkytyksistä. En mä tiedä onko se sana, mutta ihan sama. Ja sori näistä taustaäänistä, koska mä en voi hiljentää noita. Koska meillä kotona. No, katsotaan vaikka vähän tätä pihaa, missä mä yleensä oon täällä, jos ollaan. No, ekana mä oon keinussa. Keinun ja otan kuvia. Mä näytän sen keinun. Tuollainen keinu. Mä keinun tässä vielä ehkä 20 sekuntia. Ja sit kolmannella minuutilla niin mä lähden näyttää. Sitten tossa on ihana kukkapuska. Senkin mä tuun näyttää. Koska mä yleensä kattelen sitä ja on kännyllä ja katon videoita, koska me ollaan joskus täällä tunteja. Niin, ja noin rupattelee jotain ihmeasioita, lomakuulumisia. Katsotaan missä Milla. Mennään kattoo tää missä mä oon. Eli no. Tuossa on yksi kukkapuska. Sitten. Tollanen. Mansikoita. Puolukoita. Tai onko se puolukoita? En mä tiedä. Ihania kukkii. Täällä ei enää hirveästi tekemistä. Niin, no. Sillä täällä ei oo kauheasti tekemistä. Tollanen kukkapuska on tässä. No, mä näytän tän. Tällainen koira. Nyt vähän on silleen villivä tavallaan, koska se heilutti häntäänsä. Milla! Tule tänne! Milla! Mä yritän saada tänne sen. Tekin näkisitte sen. Tossa on se Milla, mutta se ei tahtonut tulla lähemmäksi, niin sori laatu. No niin, tuli. Ei se jaksaisi tulla lähemmäksi. Vaikka mä heittäisin tätä lelua. En kiva. Entä pallo? Kiinnostaako pallo? Kiinnostaako tää? Ei. Tule. Et. No sit mä jatkan mun keinuista. Koska keinuminen täällä on niin rauhoittavaa täällä nurkassa ihanassa rauhassa.
Sitten tässä on niinku tällainen lanka, mihin mä joskus yritän tänne kiinnittää, mutta missä vaiheessa en ole onnistunut, joten mä en pysty kuvaamaan käsillä. Mulla ei oo kamera täällä mukana, mua pelottaa, että se hävii tai joo. Kotona on mä jo kotona. Mulla on kamera, jolla mä otan kuvia, en videoita. Koska sulle kännykässä on parempi laatu, koska mulla ei vielä sellaista kunnon kuvauskameraa. Mulla on sellainen kuvakamera. Minikamera punainen. Sitten tulee video, ehkä. Joo, sit tulee video. Koska niin silloin on hyvä ottaa kuvia. Mut mä en vaan muista, miten se vaihdettiin kuva-asennalla. Kyllä se pystyy ottaa videoita, mutta ei kauhean pitkiä. Tai ainakaan silleen, että niissä kuuluisi ääni, koska mä en ainakaan saa sitä ääntä siihen. Niin, jos joku osaa auttaa, niin voitte auttaa. Niin. Menkää buskaan, menkää viidakkoon. Hei hei. Viidakkoon. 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 No okei, mä lopetan. On tuolla. Viidakossa. Te olette viidakossa. Lola. Hashtag lola. Hashtag mitä? Tyttö, super tyttö, Jenny. Mitä sä sähläät? Kenkä. Mulla on uudet konversit. Aidot. Maksaa vaan 3,5 euroa. Haha. Joo, ihan siis niinku 3,5 euroa aidot. No vähän liikaiset. Kuluneet ja sit näissä on tällaiset jotkut ihmehymiödaa. Nauhat, mut ne on kyllä tosi söpöt. Voisitko tarkentaa? Tarkennatko niinku... Voisitko tarkentaa? Ei se nyt tahdo tarkentaa kuin tänne. No tollaset söpöt. Sitten täällä on tollanen. Mä en ajatellut kauheasti niinku kuvata täältä, koska tää ei oo niinku mun. Mut kuitenkin mä kuvaan jotain, mitä mä edes teen täällä. Eli mä keihun ja teen videoita tai jotain kuvia. Mut sellaisia videoita, joita mä en niinku tee YouTubeen. En uppaa YouTube. Hashtag YouTube, hehe. Mitä mä nyt sekoilen. Mä en voi mennä tuonne, hui. Tuonne meni mehiläinen. Tai kivanlainen. Niin. Ja mä just äsken tipuin keinosta. Joten älkää ihmetelkö mikä toi oli, koska mä tipuin. Ja että tästä ei tuu kauhean pitkä, niin se olis tähän asti. Moi. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!